Moikka! Tänään oli Anneli selvittää-osio, joka kesti koko päivän, koska suuntasin heti aamusta Suvilahden koululle, joka on alakoulu Vaasassa. Siellä kierrettiin luokkia ja juteltiin opettajien kanssa ja katsottiin vähän, että mitä se nykykoulupäivä pitää sisällään. Nopeasti tuli kyllä selväksi, että koulutusleikkauksiin ja säästöihin ei ole enää varaa. Opettajien jaksaminen on äärirajoilla, luokkakoot ovat kasvaneet aivan liian suuriksi, niissä on liian vähän aikuisia, jotta jokainen lapsi ja nuori saisi tarvitsevansa tuen. Lisäksi tuntikehyksiä on pienennetty ja muutenkin resurssit niin, että kaikkia opetussuunnitelman mukaisia juttuja ei voida toteuttaa sillä tavalla kuin haluttaisiin. Joten tehdään sivistyksen kunnianpalautus ja satsataan koulutukseen ja oppimiseen.